just nyt mua ehkä puhuttelee kaikista eniten sellaiset niin kuin miehenä olemisen kysymykset. Mä ajattelen, että se jotenkin joku semmoinen miehenä olemisen ihanne on ollut yksi semmoinen kipupiste omassa elämässä tosi pitkään. Joku semmoinen muotti, mihin on tosi vaikea ollut ahtautua ja silti on ollut jollain tavalla se vaade siitä, että siihen pitäisi vaan yrittää itsensä tunkea. Nyt mulla on semmoinen olo, että tapahtuu ihan valtavasti muutosta ja myös se semmoinen kuva miehestä ja miehenä olemisesta muuttuu ja moninaistuu ja siihen tulee ihan valtavasti uusia sävyjä. Mua kiinnostaa tosi paljon se semmoinen miesten välinen ystävyys ja intiimiys. Miten miehet uskaltaa ja voi olla avoimia ja herkkiä toinen toisillensa. Tai miten toinen mies voi ystävyydessä olla lähellä toista miestä myös ehkä fyysisesti tai koskettaa tai halata tai ottaa syliin tai pyytää päästä syliin tai silittää toista. Sellainen uskallus ihan aidosti tulla lähellä, olisi se keholla tai sanoilla. Että mitä kaikkea uutta se voi avata siihen niin kuin miehenä olemiseen ja miehenä olemisen erilaisiin muotoihin ja niihin rooleihin.